Luen Jumalan sanaa Tietoksen kirjeestä luvusta 3. Mutta kun Jumalan, meidän pelastajamme, hyvyys ja rakkaus ihmisiä kohtaan tuli näkyviin, hän pelasti meidät, ei meidän hurskaiden tekojemme tähden, vaan pelkästä armosta. Hän pelasti meidät pesemällä meidät puhtaiksi, niin että synnyimme uudesti ja pyhä henki uudisti meidät. Tämän hengen hän vuodatti runsaana meidän päällemme, vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen kautta, jotta me hänen armonsa ansiosta tulisimme vanhurskaiksi ja saisimme osaksemme ikuisen elämän niin kuin toivomme. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Tämä Paavalin kirjoittama kohta ja monet muut Raamatun kohdat puhuvat kasteesta. Kaste on niin valtavan hieno asia, että sen olemuksessa ja tarpeellisuudessa riittää mietiskelemistä oikeastaan koko loppuelämäksi. Kasteeseen liittyy monia teemoja, mutta katsotaan tänään kastetta ennen kaikkea pesemisenä kolmen näkökulman kautta. Ensinnäkin Kristuksen veri pesee täysin puhtaaksi. Ja sitten toiseksi kasteen yksinkertaisuutta. Ja kolmanneksi kastetta kutsuna päivittäiseen parannukseen. Se on ihmeellinen asia, mitä kaikkea sitä oikeastaan muistaa lapsuudesta, jota omituisia hetkiä. Me asuttiin 80-luvulla tuolla Helsingin Lassilassa ja siellä oli sellainen haiseva oja, mihin oli kaatunut joku häkkyrä. En tiedä, oliko se joku liikennemerkin rakenne tai joku tämmöinen. Mutta joka tapauksessa ojassa oli puolittain pinnan alla ja puolittain pinnan päällä jokin häkkyrä. Ja me oltiin ehkä semmoisia alle 10-vuotiaita poikia ja fiksuna poikina me menimme tasapainoilemaan sitten sen häkkyrän päälle. Kaveri sitten siinä jotenkin ponnisti sitä, että se heilahti se häkkyrä ja sitten minä molskahdin siitä pitkin pituuttani sinne haisevaan ojaan. Lähdin siitä sitten nopeasti kotiin jynssäämään itseäni varpaista hiuksiin asti puhtaaksi, mutta vieläkin kun muistelee sitä kuvottavaa hajua, niin siitä tulee yhtä karmaiseva fiilis niin kuin näistä uutisista, kun lukee näitä viimeaikaisia sarjakakkaajia jossain uima-altaiden uumenissa. No, jos haisee tai on päältä likainen, se tietää, että siitä voi puhdistautua peseytymällä. Mutta mitä, kun huomaatkin, että oma sisin on saastainen? Mitä jos esimerkiksi huomaat pistäneesi toisia ihmisiä kärsimään, jotta sinä voisit saavuttaa sen, mitä tavoittelet? Erässä dokumentissa huumediileri kertoi tiedostavansa sen, että hänen vaurastumisensa kääntöpuolena moni joutuu kärsimään omassa elämässä, että hän tuhoaa monen ihmisen elämän. Mutta hän oli kuitenkin yritti olla miettimättä sitä sen enempää. Hän oli kiinnostuneempi siitä, mitä hän saa niistä ihmisistä irti, kuin heidän parhaastaan. Et ehkä ole käyttänyt toisia ihmisiä hyväksi ihan noin rajusti, mutta toisen jo mitätöiminen ihan ajatuksen tasolla on syntiä. Saati sitten alistaminen henkisellä tai fyysisellä väkivallalla. Miten sinä elät oman tuntosi kanssa? Yritätkö vain unohtaa pahat tekosi ja mennä leuka pystyssä kohti uusia pettymyksiä? Jos yrität vain unohtaa jotain sisintä painavaa,
se kyllä tulee vielä jossain elämän vaiheessa vastaan niin kuin muovipussiin unohdettu märkä jumppapyyhe. 70-80-lukujen rockin megabändin Dire Straitsin biisissä Hand in Hand kertoja tutkii omaa epäonnistunutta suhdetta rakkaaseensa. Hän toivoo, että tulisi sade, joka antaisi anteeksi tälle likaiselle kaupungille ja antaisi sille kulauksen vettä ja kulauksen viiniä. Ihmisen sisimmän pesee puhtaaksi kastevesi. Kun apostoli Pietari kirjoittaa ensimmäisessä kirjeessään kasteesta, hän puhuu siinä hyvän oman tunnon liitosta. Apostoli Paavali puolestaan, joka ennen kääntymystään vainosi kristittyjä ja auttoi heidän murhaamisessaan, kertoo apostolien teoissa, että aikanaan Ananias-niminen mies sanoi hänelle, että anna kastaa itsesi, anna pestä syntisi pois. Hyvän oman tunnon liiton tai hyvän oman tunnon tuo siis ainoastaan se, mistä Paavali kirjoittaa tämän päivän tekstissä Tiitukselle. Siis se, että Jumala pelastaa pesemällä puhtaaksi. Ja niin ihminen syntyy uudesti ja Pyhä Henki uudistaa hänet. Vaikka silmä näkee kastevedessä vain vettä, siinä on puhtaaksi tekevän ja synnit anteeksi antavan Kristuksen veren voima. Jumala pelastaa siis myös sinut, ei hurskaiden hyvien tekojesi tähden, vaan pelkästä armosta. Jumala on kumonnut sinun synneistäsi johtuvan velkakirjan ja tehnyt sen mitättömäksi naulitsemalla sen ristiin. Siksi Kristuksen ansiosta saat uskoa kaikki syntisi anteeksi. Eräällä kylpylällä oli ainakin takavuosina sellainen slogan kuin, että meillä tehdään uusia ihmisiä. Se on vähän monimerkityksellisesti sanottu, mutta se pätee kyllä kristilliseen kasteeseen, kun kasteessa ihminen syntyy uudesti. Kylpylä hotellin käytävillä esimerkiksi tuolla Vantaan Flamingossa tulee välillä sellainen fiilis, että keitä nämä valkeavaatteiset ovat, kun siellä näkee onnellisia ihmisiä läpsyttelemässä hotellin tossuilla ja valkoisilla kylpytakilla kylpyosastossa omaa hotellihuonetta kohti ja valmistautumaan ehkä kynttiläillalliseen. Myös kasteessa sinut ensin pestään puhtaaksi ja saat sitten autuaana valkoisiin vaatteisiin puettuna lähteä kulkemaan kohti sinulle varattua ikuista lukaalia ja juhlaateriaa. Katsotaan toiseksi kasteen yksinkertaisuutta. Kaste on siis sakramentti, niin kuin myös ehtoollinen. Eli sakramenttia on siis nämä kaksi. Uusi testamentti kertoo, kuinka Jumala tai Jeesus asetti kasteen ja ehtoollisen. Eli niistä meillä on Jeesuksen käsky. Jeesus itsekin kastettiin, niin kuin tämän päivän tekstistä huomasimme. Ja hän käski omiaan menemään kaikkialle maailmaan kastamaan. Ja Jeesus asetti myös ehtoollisen ja sanoi, että niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni.
Kasteessa ja ehtoollisessa Jumalan sana yhdistyy näkyvään aineeseen, jota voi koskettaa. Ilman Jumalan sanaa ne ovat vain tavallista vettä, leipää ja viiniä. Jumalan sanaa, Raamattua ja sakramentteja kutsutaan armon välineiksi, koska niiden kautta Jumala välittää meidän omaksemme itsensä Kristuksen, meidän pelastajamme. Samalla kun pelastuksen evankeliumi, kaste ja ehtoollinen ovat loputtoman ihmeellisiä asioita, ne ovat myös kuitenkin yksinkertaisia. Niin yksinkertaisia, että me syntiset ihmiset helposti loukkaannumme niihin. Miten noin yksinkertainen asia kuin kaste voi oikeasti antaa niin suuria asioita? Jos saat sellaisen sähköpostin, jossa sanotaan, että onneksi olkoon, olet voittanut miljoonia, niin harva meistä ehkä uskoo. Tässä huijausten maailmassa voi olla vaikea uskoa, että noin helponoloisesti tarjoiltu taivaallinen aarre olisi oikeasti meille ilmaista. Vanhassa testamentissa on toisessa kuninkaiden kirjassa sellainen hieno kohta, jossa mahtava syyrialainen sotapäällikkö Naaman tuli profeetta Elisan luokse. Naaman sairasti spitaalia ja hän halusi Elisan parantavan hänet. Elisa käski Naamanin mennä vain Jordanille ja peseytyä siellä 7. Naaman oli odottanut kohtaavansa jotain erikoisempia kommervenkkejä, ja hän tuli vihaiseksi. Mutta hänen palvelijansa alkoivat taivutella häntä kuitenkin toimimaan niin kuin Elisa neuvoi. Ja he perustelivat sitä kiinnostavasti näin. Jos profeetta olisi määrännyt sinulle jonkin vaikean tehtävän, etkö olisi täyttänyt sitä? Saati sitten, kun hän sanoo, että sinun on puhdistautuaksesi vain peseydyttävä. Älä siis halveksi kastetta sen yksinkertaisuuden vuoksi. Jumala on itse määritellyt sen, että hän toimii juuri armon välineittensä kautta. Jeesus sanoi, että menkää kaikkialle maailmaan ja julistakaa evankeliumi kaikille luoduille. Joka sen uskoo ja saa kasteen, on pelastuva. Joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Jeesus ei siis käskenyt toimittamaan jotenkin tarpeettomia juttuja. Hän asetti konkreettiset sakramentit ja niiden kautta me saamme olla varmoja siitä, että Jumalan armo on kohdannut myös meidät, sinut ja minut, kun otamme ne uskolla vastaan. Katsotaan kolmanneksi kastetta kutsuna päivittäiseen parannukseen. Voit huomata kasteen merkityksen ja lohdullisuuden varsinkin silloin, jos lankeat johonkin karkeaan syntiin kovaa ja korkealta. Tai joudut jatkuvasti kamppailemaan esimerkiksi jonkin riippuvuuden tai oman helmasyntisi, sinulle
ylivoimaiselta tuntuvan kiusauksen tai käyttäytymistavan kanssa. Miten tässä kävi näin? Miten tässä taas kävi näin? Miksi taas huusin minulle rakkaalle ihmiselle ja mitä töin hänet? Miksi lankesin taas siihen, mikä vahingoittaa minua itseäni? Silloin kasteessa saatu Jumalan armo avautuu rikkaasti. Kasteessa Jumala on ottanut sinut ja minut omakseen, eikä hän petä liittoaan, vaikka me tekisimme väärin. Siksi sinun ja minun syntiset teot eivät mitätöi kasteessa saatua Kristuksen puhtautta. Mutta kaste ei ole avoin valtakirja synnin tekemiseen ja välinpitämättömyyteen Jumalan lakia kohtaan. Synti ei saa hallita kuolevaista ruumistamme niin, että noudatamme sen himoja. Kun Martti Luther julkaisi 501 vuotta sitten 95 teesiä, niistä ensimmäisen mukaan uskovaisen koko elämä on oleva parannusta. Julkisesti listatuissa osakeyhtiöissä tulosta tarkastellaan neljännes vuosittain, mutta kristityn elämässä tilivälit tulisi tarkistaa Jumalan kanssa päivittäin. Sinut on kasteessa otettu ikuiseen liittoon Jumalan kanssa ja hän kutsuu sinua joka päivä tunnustamaan omat rikkomukset ja turvaamaan syntien anteeksi antamukseen. Paavali jatkaa tämän päivän tekstialuetta seuraavassa jakeessa, että haluan sinun tähdentävän näitä asioita, jotta ne, jotka uskovat Jumalaan, tekisivät ahkerasti hyvää. Meidät on Kristuksen veren peseminä kutsuttu joka päivä elämään pyhää ja puhdasta elämää, kunnes pääsemme Jumalan luokse taivaaseen, jossa synti ei enää vaivaa koskaan. Rukoillaan. Kiitos rakas Jumala Kristuksen verestä ja siinä meille lahjoitetusta puhtaudesta ja pelastuksesta. Kiitos, että sinä olet liitossasi, kasteen liitossa uskollinen. Anna meille voimaa vastustaa pahaa ja tehdä hyvää. Elää niin, että se tuo sinun nimellesi kunniaa. Jeesuksen nimessä. Amen.